No niin. Alkoi juo. Taas juoma. Tää. Noin. Vittu kun oli kylmää. Vähän meni painolle. No, maistuko hyvälle? Ihan vitun kylmä, niin ei voinut juua kunnolla. Okei. Vittu, jäänyt kurkkuut täältä. Vittu. Täällä olisi ollut lämmin. Kato nyt vittu tätäkin. Vittu. Saatana hampurilainen vittu. Paistaa vaivaa vittu hampurilaista vittu. Tää vittu on ihan kuivaksi se vittu. Paljon vittu. Vittu mikä viihdy. Katsopa. Mikä se juusto on täällä? Paljon vittu kuiva vittu se tässä varoitet tuossa paatissa, että tää juusto kuivaa. Kato vittu ihan pahan makuinen tuolla. Okei. Tää on pihna on. Kato laittaa. Mene vielä. Tää on taka voi syömään. Oho. Kyllä se lähti. Nainen vuora. 55 €. Kuka vitun panaan? Kato. Hyi vittu. Mä ajattelin tää vitun piifiä. Tää on pienentynyt. Tää oli äsken tämmönen. Nyt tää on vittu tommonen paska. Tää on siellä kummilla. Minne meni? Vittu. Vittu. Oi vittu! Kato vittu! Tää ei vittu. Tää on nää. En mä tätä hajottanut kummiskaan. No, joku muu. Kato melkein vittu rossi. Kato tää. Ei oo hauska juttu. Sä oot vittu täällä. Sä oot vaikka pöydässä. On hyvä. On taas ajantaa. Varoitetaan sun lapsi. Vittu, täällä on joku vittu kuiva piihminen. Vittu, tää on jäätynyt tomaattiin vittu murta saatana ihan jäässä. No hei, taas tulla vähän tomaattiin naholta. Vittu, tää on joku, lehmät ottan pois päällisesti. Vittu, ei se vittu kyllä juttu. Ai vittu. Mä irti. Se on vaan päivän tarkoitus. Ei kun jutun tarkoitus. Siinä on. Kuvaan ne vaikka. Aika hieno. Ui. Oi! Mihin se piipille? No vittu, tää on piksi. Otan piipi ja vittu pervemuusi ja... Et mulla on hyvä. Kato vittu, melkein toinenkin pakko. Se on tyhjä, mutta tässä on ruskea kastike. Ja tämä pervomuusi. Ootko ikinä koittanut? Tän kun laitat vittu nokaleen vitun oivariini, margariini, niin oi, vittu kun on hyvä. Kuka täällä on sotkenut? En tiedä.
Se tuli puolelle. Kato, päästettiin tästä makkaraa tänään 4 kappaletta. Eikö se ollut se Aarosla, joka tää sotki? Ainakin se sanoi, että sen pitäisi olla siivoon. Syy on.